Tervetuloa S-Tapparaottelun mediatilaisuuteen. Jännittävien vaiheiden jälkeen Tapparalle jatkoa, joka voitto lukemin 2-3 Tapparan päävalmentaja Jukka Rautakorpi. Onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. Ole hyvä. Joo, kiitos. Peli alku oli tietysti jonkin verran ehkä meille niin kuin tavallaan mairittelu, että saatiin kaksi nopeita maalia siihen ja peli ei ollut missään nimessä hyvää siinä kohtaa, niin kuin sillä tavalla hyvää, että se olisi tavallaan ollut kauhean ansaittua. Ja meillä oli vähän semmoista ehkä puoli ja toisin vähän sekavaa se eka erä omalla laillaan. Tietysti me tehtiin kaksi maalia, mutta SET ei tehnyt, mutta sitten tuli tosiaan siihen toka erä alku heti se pomppumaali sieltä. Vanha porilainen talonmiehen pomppu sieltä puolenvaihtopelin yhtäkkiä Kekko olikin maali edessä ja silläkin omassa maalissa. Mutta niin sehän antoi selvästi voimaa. Totta kai nämä maalit antaa aina suuntaa tälle pelille ja siinä kohtaa peli muuttui niin kuin maalin peliksi ja toka erä oli meiltä hieman semmoista, mentiin vähän päästä päähän ja se ei oikein pysynyt millään kasassa, mutta tuo kolmas erä, vaikka tietysti tehty maali, mutta kolmas erä oli hyvää jääkiekkoa meiltä, se oli ehdottomasti tämän pelin paras erä meiltä ja siinä oli vahvaa niin kuin tämmöistä yhteistyöjääkiekon aineksia ja siinä oli monta huipputonttia niin kuin siinä kolmanteen erään mutta ei saatu maalia, että se oli niin kuin, tavallaan niin kuin pelinä, että se oli aktiivista, haastavaa, luotiin paikkaa, siitä se oli myös tasapainosta. Että se oli ehkä se, niin kuin se iso juttu tästä, mistä saa paljon niin kuin puseroon taas niin kuin jatkoon huumista peliä, kun miettii. Ja jatkoon tietysti oli semmoinen, saatiin kiekko siinä ja okei, siinä tietysti vähän ehkä joku luki väärinpäin ja sitten yhtäkkiä olikin 3-1 meille. Mutta maalin peli kolmanteen erään erittäin tyytyväinen tapaan, miten siinä pelattiin ja sitä kautta saada taas tätä peliä. Tai sillä tavalla saada asioita kasaan. Ja ilmapiiristä kaikki lähtee. Tuossa on erään tavalla paljon sitä käyty läpi, mitä se tarkoittaa niin kuin pelissä se ilmapiiri. Hyvä, voittopeli on aina hieno asia. Kiitos. Kiitokset. Sitten Ässien päävalmentaja Ari-Pekka Selin kommentit ottelusta. Ole hyvä. Joo, kiitos. Onnittelut Tapparalle ja Jukalle voittopelistä. Ja meidän osalta ensimmäinen erä, tai oikeastaan niin kuin Jukka sanoi, niin oli sekavaa, mutta ennen kaikkea se oli meillä niin kuin semmoista farkut jalassa pelaamista niin kuin henkisesti ja fyysisesti, se mitä me nyt ollaan viime aikoina kuitenkin pystytty puristamaan joukkueesta, mutta toinen erä sitten oli sitä, että maalin kautta päästiin sitten taas niin kuin takas työmaalle niin sanotusti. Ja viimeinen erä niin kuin intohimosta puolustamista, taistelua huippujoukkuetta vastaan ja Tapparaa kyllä erinomainen joukkue ja hienosti valmennettu joukkue, joka pelaa kurialaisesti ja sitoutuneesti ja tehokas hyökkäyspelaamista, pystyy maalipaikkoja luomaan kyllä ja pelaa rehellistä jääkiekkoa, no, se arvostan kyllä. Mutta erinomainen piste raavittiin huippujoukkueelta ja siitä haluan joukkuetta kiittää ja jatkoaika tietysti päättyi tylysti. Sami Aittokalli oli erinomainen. Kiitos. Kiitokset. Sitten kysymyksiä ei ole medialla, joten päätetään tilaisuus tähän. Kiitoksia päävalmentajat, kiitoksia toimittaja. Tässä on seuraava kotiottelu lauantaina Kasitien derby, silloin vastassa Vaasan Sport. Kiitoksia ja mukavaa keskiviikkoilla jatkoa kaikille. Kiitos.